JS Oy Pietarsaari on venttiilihuoltopalvelujen rautainen ammattilainen. Yhtiö on erikoistunut teollisuusventtiilien huoltopalveluihin. Venttiilien huolto kattaa lähes kaikki venttiilityypit ja paineluokat sekä varaosien valmistukset kovapinnoituksineen. Ammattitaitoinen henkilökunta ja sertifioitu laatujärjestelmä takaavat palvelujen laadun. Käynnin aikaiset varoventtiilien koestukset tehdään Lekatest-menetelmällä. Tampereella toimiva tytäryhtiö Armatec Oy täydentää konsernin palveluketjua. Joustava ja turvallinen toiminta varmistavat luotettavan yhteistyön. Kun haluat turvata tuotannon häiriöttömän käynnin, ota yhteys ammattilaiseen. www.jspietarsaari.fi